Kekkilän kuivikekäymälä mallisto koostuu 3 tuotteesta: 50-litraisesta, 100-litraisesta ja 230-litraisesta käymälästä. 50-litrainen ja 100-litrainen käymälä ovat pinta-asennettavia ja näin ollen sopivat joko sisä- tai ulkotiloihin. 230-litrainen käymälä puolestaan on perinteinen mökkimalli, jolloin käymälä asennetaan lattian läpi. Kekkilän kuivikekäymälöistä kuivikekäymälä 50 litraa on visuaalisesti lähimpänä perinteistä vesivessaa. Käymälä on valmistettu komposiitista ja se antaa tuotteelle hillityn pinnan, joka on myös käytössä kestävä ja miellyttävän pehmeä. Käymälän sisältä löytyy sisäastia, jossa on pohjassa integroidut laakerit. Integroitujen laakereiden ansiosta sisäastian liikuttaminen kannessa olevan siirtosäätimen avulla on helppoa. Näin ollen käymälä on hyvinkin tehokas kapasiteetiltaan. Käymälän sisäastian pohja on reiitetty ja näin ollen suotonesteet saadaan eroteltua. Suotonesteet johdetaan käymälän takaosassa olevan letkun kautta umpisäiliöön tai sisätilassa viemäröintiin. Ilmastointi hoidetaan takaosassa olevan 75 mm ilmastointiyhteen kautta. Kekkilä kuivikekäymälä 100 litraa on kompostoiva, sillä suuremman kapasiteettinsa ansiosta jäte ehtii esikompostoitua. Tuote on valmistettu UV-suojatusta polyeteenistä, joka on hyvinkin pakkasta kestävä, joustava materiaali. Käymälän kansiosa ja istuin on valmistettu komposiitista, joka antaa tuotteelle pehmeän, hillityn, samettisen pinnan. Käymälän sisältä löytyy 3 33 litran sisäastia, joissa on kaikissa integroitu laakerointi. Laakeroinnin ansiosta säiliöiden liikuttelu on kevyttä ja helppoa. Säiliöt tyhjennetään käymälän mukana tulevien kahvojen avulla. Runko-osan päällä on paikka ilmastointiputkelle ja suotonesteestä huolehditaan suorittamalla ne sisäastian pohjan kautta ja johtamalla ne ulos letkua pitkin tuotteen takaosasta. Kuivikekäymälän toiminnan kannalta on tärkeää, että riittävästä ilmanvaihdosta on huolehdittu. Ilmanvaihtoputkea asennettaessa tulee välttää pitkiä vaakavetoja ja ylimääräisiä mutkia. Toinen huomioitava asia on riittävä kuivikkeen käyttö. Kuivikekäymälä tarvitsee kuiviketta toimijakseen kunnolla. Kekkilä tehokäymälä 230 litraa on tilavuudeltaan iso, lämpöeristetty, kompostoiva kuivikekäymälä. Ilmastointiputki asennetaan käymälän päälle ja kompostoitunut käymäläjäte tyhjennetään takana olevasta luukusta. Suotonesteet otetaan kanisterin talteen. Käymäläjätettä tulee jälkikompostoida noin 2 vuoden ajan. Siihen soveltuu hyvin esimerkiksi Kekkilän puutarha- ja mökkikompostori 310 litraa. Hyvin suunniteltujen ja toimivien tuotteiden avulla ympäristöystävällinen ravinteiden kierrättäminen on helppoa. Kekkilän kuivikekäymälöissä yhdistyvät tyylikäs muotoilu, toimivat tekniset ratkaisut ja hyvä käyttöergonomia.